Hyvin liikkuu pallo nyt kaarella, kunnes Järvi tavoittelee Rougeauta ja tuo pallo päätyy Ginessin käsiin. Luukkonen loppuun saakka ja Eemi Luukkoselta hyvä ajo. Sjölund, joka nopeasti lauantaina sai kaksi virhettä, Jurgen Ohemsia vastaan, pelaa Rougeaulle. Rougeau aivan vapaa kolmen pisteen heitto ja René Rougeau upottaa kolmosen. Myöskin Siegels on reagoinut ottamalla Ohemsin takaisin sisään, mikäli hän ei ole ollut. Hetkonen! Hopkins näyttää nyt, että minkä takia on rotaatiossa noussut ainakin tänään sitten. Kyenneet tekemään. 15-11. Innomaa. Innomaa kolme pisteen heitossa ja siellä on. Näin kaaren takaamme. Jälleen kerran loistavasti tuo Palmin leikkaus. Puolustetaan Siegelsin toimesta ja vaihdetaan siinä tilanteessa, mutta tätä ei kykene kukaan. Ohans. Hyvä puolustus tilanteessa Luukkoselta. Nyt on ylivoimahyökkäys oranssi paidolla. Kander vetää kolmosen suoraan kuljetuksesta ja näin. Kylmäarvoinen nuori mies. Siinä on ylivoima, mutta kun tuntuu hyvältä, niin silloin täytyy vetää. Oliver Kande. Avauskori ja kova suoritus. Nyt kaaren takaa kyllä Eemi Luukkosella ollut. Paitsi tänään niin ylipäätänsä näissä pudotuspeleissä, kun Rougeau päädyt kautta. Oi! Ei onnistu, mutta Ohams tulee sieltä isänä nelkeen. Tulee sieltä isänä elke ja lyö tuon ohi menneen heittoyrityksen. Kori renkaasta läpi kas tässä. Terve Hopkins. Ohittaa Nikkarisen. Hyvä syöttö Hopkinsilta. Oikean aikaan korille rullaavalle Madutille. Rougeau. Ohams. Vastaa Madut. Järvi. Kolme pisteen heitto ja siellä on Okko Järvi. Madut. Givens. Givens pelaa Innamalle. Innamaa siinä. Hypyttää Okkojärve. Nikkarinen. Ohams ja Ohams. On aivan liian vapaana tuossa. Korin alla ja käyttää tuo. Madut. Madutin kolmonen ja tärkeä onnistuminen. Tärkeä. Givens. Madut. Madut. Loppuun saakka ja siinä haastaa erinomaisesti. Givens. Hopkins. Hopkins. Nikkarista vastaan. Pallo ilmaa ja pallo koriin. Joe Hopkins. Tuo vierailijat kuuden. Hopkins. Hopkins kolme pisteen heitossa ja siellä on. Sean Hopkinsille ensimmäinen. Kurpolar. Hopkins. Hopkins. Ajaa loppuun saakka ja pallo koriin ja virhe päälle. Sean Hopkins on nyt tuonut penkiltä kovasti kaivattua energiaa karhupasketille tähän otteluun. Gilbert tarjoilee siihen vierelle Ohemsille, mutta Ohemsin poistaa. Kukapa muukaan kuin Sean Hopkins. Innamaa. Loppuun saakka kipittää pallo koriin ja tilanne tasan. 55-55. Gilbert. Ohans. Ja nyt on Rougeau. Aivan yksi tuolla korin alla ja siellä hämmästyneen näköisenä sen virheessä. Toinen joukkovirhe Siegelsille. Päätyrä ja karhubasket. Innamaa. Luukkonen. Luukkonen. Loppuun saakka ja Eemi Luukkonen näkee, että jaha, siinä on kiitorata auki, joten edelleen pallon kanssa. Hakee syötellään Palmia, mutta Chupa Ohams riistää tuon syötön ja ajaa loppuun saakka. Tässä Givens. Loppuun saakka ja Ohams torjuu ja tämän jälkeen Rougeau torjuu. Näin siellä. Palmi. Hypyttää kolman ja lähtee ajamaan korille ja sieltä Ohemsin kainanolla altamme. Innamaa. Näkee, että Hopkins rullaa korille ja Hopkins lyö pallo alaspäin. Pollard. Pollard Innamalle. Innamaa Hopkinsille. Hopkins kolmonen ja siellä on. Sean Hopkins ilmoittaa, että tämä peli se ei ole. Rougeau. Rougeau ja Hopkins. Hopkins riistää pallon. Vastaan Ohams. Givensimme. Lyhyeksi ja ratkaisu ja Rougeau nappaa levypallon. Nikkarinen.
on vaikeuksissa menettää pallon Madut. Pelaa pallon Luukkoselle ja Luukkonen nostaa tilanteeksi 79-75. Palmien sieltä jälleen juoksutetaan. Hopkinsille pallo saadaan käsiin. Hopkinsin kolmonen menee ohi. Ja tämän jälkeen Järvi nappaa pallon pitämään loppuun saakka pallon käsissä. Näin ensimmäinen. Ensimmäinen kotivoitto. Tähän välierän sarjaan näkee päivän valon.